paremmin. Kyllä. Just Alfonssin kanssa puhuttiin siitä. Alfonskin sanoi, että hän ajatteli, että jos mä sanon, että mä haluan sen nyt viedä Suomeen, niin hän sanoi, että sä et saa sitä Suomeen. Että se haluaa itse kouluttaa sitä. Itse kouluttaa ja hakea sitten niin ratsupuolellekin vielä pienempiä tyttöjä, että se tottuu niin kuin kaikkeen. Se on hyvä, että näillä on kuitenkin pohja tuosta ratsastuskoulusta, niin ne tietää, minkälainen sen pitää olla. Niin. Alfonsolla. Parin vuoden päästä niin se vetää ponivaljakkoa ihan täysin. Kakkataan.